paljon ne verot olikaan? 36,9. Ja ihan vaan tiedoksi kaikille, että mä siis en voi huutaa täällä kovinkaan vapautuneesti. Täällä nukkuu ihmisiä. Ei voi olla totta. Suomi häviää Tanskalle 3-2 jääkiekon nuorten MM-kisojen toisessa ottelussa 2017. Aivan käsittämättömän ottelun jälkeen. Tässä videossa vedän yhteen sen ottelun ja sitten palaan sen vaiheisiin kronologisessa järjestyksessä. Kertailen asioita, mitä mulla tuli sen pelin aikana mieleen, niin kuin aikajärjestyksessä, kuten juuri äsken sanoin. Mutta sitä ennen otetaan se yhteenveto. Se tulee tässä. Ei mennyt mistään ja turpiin tuli. Vaikka sen pelin aikana tapahtui vaikka mitä, niin ei sitä vaan voinut uskoa ennen kuin se oikeasti päättyi. Tiedättekö te, mä halusin tässä oikeasti saada semmoista raivoa sisältä oikeasti tähän kameran eteen, mutta mä vaan tiedän, että mä en oikein pysty siihen. Vaikkakin se olisi ehkä ollut mahdollista, jos se olisi alkanut nauhoittaa heti sen pelin päätyttyä. Sitten on kuitenkin mennyt vähän yli 20 minuuttia jo. Siis siitä Ylen lähetyksen päättymisestä. Koottuja selityksiähän oli jos jonkin verran siinä vielä päälle. Ja mä en oikein tiedä, että pystyisikö tätä nyt silleen enempää saada itseä siihen pelin tapahtumiin, kun nyt alkamalla vaan kertaamaan alusta, että mitä siinä oikein tapahtui. Joten jos aloitetaan vaan siitä ihan niin kuin, että miten tähän tilanteeseen oltiin tultu. Katsotaan, mihin päädytään sitten videon loppuun mennessä. Jotenka tarinoita ennen matsia. Yksi ketjumuutos oli tehty, te tiesitte siitä jo etukäteen varmasti, eli Arttu Ruotsalainen ja Petrus Palmo oli vaihtanut paikkaa ykkösen ja kolmas ketjun välillä. Ja ei se sinänsä ollut mikään ihme siinä, että Palmohan, mä en tiedä mikä se tarkalleen oli sen tilanne, mutta se ei ollut jossain peleissä ennen sitä turnausta, että niinku, oliko se ollut silleen, että se ei ollut missään leireillä tai maaotteluissa ollut mukana sillä kaudella. Tai jotain, mutta siis se otettiin silti mukaan siihen joukkueeseen. Nyt se näkyy sitten tämmöisenä, että siitä alettiin heti karsimaan vähän luottoa pois. Että vaikka on herra tehnyt pisteitä paljon, niin oli ensimmäinen, joka sitten sai niin sanotusti alennuksen. Tosin se oli aika vähäpätöinen muutos suhteessa siihen, mitä pelin aikana sitten tehtiin. Ja ennen peliä oli yllättäviä uutisia tullut muista peleistä. Tsekki olikin hävinnyt Sveitsille jatkoajalla 3-4. Ja siinä vaiheessa tuli miettineeksi silleen, että onko Sveitsi vaan niin hyvä, vai onko Tsekki ja Suomi sitten molemmat vaan huonoja? Niin no, mikä sitten tämän pelin jälkeen mahtaa kenties olla mielipide. Ja sitten lähetys alkaa. TSN hienot introt, musiikki, selostus hiljennetty siellä. Sitä olisi voinut jatkaa vielä hetki, mutta ei. Sitten se hiljenee, astumme Ylen studioon ja surina alkaa. Miten vaikeeta se voi olla? Ja meille yökyöpeleille oli sitten tarjolla melkoisia kokemuksia. Ja siinä kertaillaan, että kyllähän tää nyt pitäisi olla silleen, että Suomi lähtee selkeänä ennakkosuosikkina pelaamaan jotain Tanskaa vastaan. Tuulolla kipittää sieltä sinne ylös piippuhyllylle, niin mitä Juusala tekee ensimmäisenä? No alkoi juttelee siitä, että kuinka korkealla ollaan, et oo säkään ollut näin korkealla kyllä. Sit siinä pelissä vaan tapahtuu jotain, ja ne vetää kunnon analyysit oikein siitä päälle, että no joo, tää peli näyttää vähän hitaalta täältä. Ja sit tuleekin saman tien eka jäähy Suomelle. 4 minuuttia pelattu. Okei, se on joku Tanska. Ja eihän siinä, se näyttää niinku tosi helpolta se Suomen AV sinne. Juolevi käy kilauttamassa tolppaa oikein. Ai että, mitä tuleman pitää. Kyllä tästä tulee hieno yö vielä. Ajassa 5.20, Tanska 1-0. Taas semmonen peruspakki heittää maalille. Ja siellä oli tekemällä tehty maali. Joku Bojen äijä tulee sinne maalille ja rankkii sen sisään. Ja kun puhuttiin, että no edellisessä pelissähän meillä oli tämä Veini Vehviläinen ja hän oli siinä paras pelaaja Suomelta, vaikka siinä tappio tulikin. Ja tässä pelissä varmasti jatketaan siitä, mihin jäi. Että kyllä ne viime vuoden muistot, ne ovat kyllä historiaa tässä vaiheessa. Olihan se vähän helpohko pomppu. Ja muistakaa, hyvin vielä voi saada aikaan maalin, vaikka sitä pelaa hyvin vain ehkä noin 10 sekuntia, kuten Tanska teki. Siinä just sitä hetkeä aikaisemmin tuli hieno poikittaissyöttö oikein vielä, mutta ei siinä oikein ollut valmiina ja kiekko pomppi laivaan yli. Olisi voinut vetää vantaimerin siitä kyllä. No mutta ei se mitään. Tää nyt oli vaan tämmönen pikkunen
harha-askel. Tästä varmasti Suomi alkaa kohta porskuttamaan kohti voittoa. Katsos, ajassa 5.46 ylivoima. Tästä se lähtee. Ja tässä kun kaikki tietävät jo miten ottelu päättyy, niin pitäähän nostaa esiin, että tuomaripeliinhän Suomi hävisi tämän ottelun, eikö näin? Kaksi väärää paitsiota vihellettiin, ja siitä myös selostamossa huomautettiin. Ensin 7 minuutin kohdalla, ja myöhemmin ensimmäisen erän lopussa. Tarkemmin ottaen 18 peliminuutilla. Siellä on tuulolla silleen, että kyllä tämän lintuperspektiivistä näytti siltä, että ei ollut paitsio. Tuomaripeli. Siihen se aina kaatuu. Sen ekan erän puolivälin lähestyessä piti alkaa pistää merkille se, että Tanskan päävalmentaja oikeasti tekee jotain siellä penkin takana. Siinä on erilainen suhteessa siihen Tsekin päävalmentajaan. Siis se vaan jauho purkkaa siellä koko pelinä, jos te näette. Niin no, sekin on mielenkiintoisempi vaihtoehto kuin joku Suomen Rautakorpi, joka jopa tämmöisen pelin jälkeen vetää ihan naama peruslukemilla haastattelussa. Eka kymppi ylitettiin, ja en mä nyt sanoisi, että se Suomen peli mitenkään silmämääräisesti parantui. Sitä on vähän se peli enteli siinä, että Tanska oli sitä tehnyt aikaisemminkin isoja maita vastaan, niin kuin viime vuonna puoliväliriässä Venäjää vastaan. Eli koittanut sitä trappia johtoon päästyään. Koko peliin. Painealla kasvaa ja 13 minuutilla taas uusi YV Suomelle, josta taas ekat 21 sekuntia oli aivan kauheeta. Palmo vetää ihan tryhardia siellä ja kaikki syöttää ihan minne sattuu. YVllä Vesalainen sai yhden maalipaikan, mut ei. No mut siinä YVn jälkeen niin Suomi saa totta kai vähän momentumia. Piti kiekkoa käytännössä koko loppuerän ennen kuin Tanska sai sen teki 2-0. Siis nää juutit vaan snaippaa Vehviläiselle. Vaan kattoo sen kulman sieltä just siihen tolpan juureen. Kyllä tuli Tanska aliarvioitua, kun niillä on riveissä oikein tommosia snaippereita. Vetää kuin laineet siellä. Ja tässä vaiheessa alkaa olla se samanlainen fiilis kuin siinä 8-1 matsissa Kanadaa vastaan, että suu vaan ammuttaa, kun ei voi uskoa. Ja tässä vaiheessa alkoi vähän tunteet nousta täällä, että 2-0 Tanskaa vastaan. Kyllä nyt tästä joukkue herää ja kohta se on jo pelitasa ja kohta on Suomi matkalla kohti voittoa. Kattokaa se, tästä näin Koivula läpi ajoi ja nyt se tekee siitä. Ei tee. Ja Palmo ottaa jäähyn. Ja tässä vaiheessa se ilme alkoi muuttumaan siitä surkuhupasasta vaan vihaiseksi. Katastrofaalinen erä päättyy. Tanskalla on 2 maalia 3 vedolla. Sinne menee tanskalaiset koppiin. Näin siellä Madsen heittelevää yläfemmoja siellä katsojille. Ja Tanskan päävalmentaja Eller siellä vaihtopenkillä tarttuu pelaajan olalta ja oikein näkee mitä se ajattelee. Noniin, näettekö se ton kentän tuolla? Me pelataan siellä trappiä seuraavat 40 minuuttia. No, mutta ei se tulla siellä taululla haittaa, kun meillä on Ylen erätaukoviihteet. Eilen oltiin käymässä Mississaugassa Saarijärven luona, mutta tänään on vuorossa Juolevi. Ja vedettiin oikein tiukkaa analyysiä London Knightsin organisaatiosta ja heidän toiminnastaan. Juolevi vaan on siellä silleen, että ollaan oltu aina aika hyviä. Ja itellä vaan nousee heti saman tien päähän, että no niin, rahalla saa. Ja sit sieltä tulee joku vanha äijä haastattelu, joka alkaa sönköttää jotain ihan käsittämätöntä mainos... Siis mainosjargonia siitä, että miten siellä OHL:ssä mukaan, että tää on vaan sitä oikeeta lätkää, että NHL:ssä ollaan vaan rahan perässä. NHL:ssä on palkkakatto. OHL:ssä ei tietääkseni ole. Siellä saa rahalla paljon helpommin sen saatavansa kuin NHL:ssä, missä joudutaan mukauttaa joukkueita sen palkkakaton rutiineihin. Se turhautti melkein vielä enemmän kuin mitä tapahtui tuossa erässä. Ja sitten miten se haastattelu päätettiin. Siinä tuli illan kovin kringe, kun Porttila päättää sen silleen Juoleville, että no niin, tästä nää OHL ja Memorial Cup ja nää ja nuoret MM-kisat ja sitten NRI. Juolevi vastaa. Sitten NRI. Ja sitten vedetään reportaasi voiceoverit päälle, selitykset siitä, pahoittelut omasta yrityksestäni puhua nuorisokieltä. Ja show jatkuu vielä päälle, että päästään ylpeille sillä parralla, kun mennään juttele sille U18 maalivahtivalmentajalle siellä, että ulkonäöstä huomaa, että kävisitte oikein Ylen toimittajaksi. Se hipoo oikein partaa siinä. Mutta sitten toisen erän alkaessa näytettiin haastattelu Julius Nättisen kanssa ja mä vähän tyynnyin siinä. Siis siitä sentään näki, että miten se tilanne oli. Että miten se peli oli. Että ei se kyllä ihan tuubiin mennyt. Ja se näki siitä haastattelusta, se on mun mielestä hienoa. Että vielä tän ikäisiltä pelaa. Niinku viime vuonna se näki sen itseluottamuksen huokuvaisilla, että ne heitti mitä sylki suuhun tuo, ja se oli hienoa. Nuoret pelaajat, kun miten ne pystyy vielä näissä haastatteluissa ilmaisee niin kuin oikeasti jotain tunnetiloja.
Toki sitten on jotain McDavidia ja Matthewsia, jotka ei edes pysty siihenkään nuoresta iästä huolimatta. Ja se oli oikeasti masentava se haastattelu, ja siitä välitty sen joukkueen tunnetila, mikä siellä oli tällä hetkellä, just sillä hetkellä vallitsevana. Ja sitten toinen ralka, niin Suomi on voittanut maalivahti. Karolus Kaarlehto TPS:stä tulee maalin suulle. Ja nyt nähdään, koska taikauskoisia olemme kaikki, niin nyt kun Vehviläinen vaihdettiin pois, niin viimevuotinen on pakko toistua, eli välittömästi Suomi muuttuu mestaritason joukkueeksi tämän myötä. Mutta jos miettii Vehviläisen tilannetta, niin onhan toi nyt aika paha paikka. Taas kävi näin. Ja nyt ei ollut Kanada, nyt oli... Ja en tiedä, oliko se vaan se illuusio siitä maalivahdin vaihdoksesta, mutta ihan kun Suomi olisi vähän parantanut peliä. 24 minuutin kohdalla oli Suomen pelin paras vaihto, ja lisää kokoonpanomuutoksia oli tulossa. 25 minuutilla Väyrynen kehii. Ja sitten niitä muutoksia vaan alkoi satelee joka paikasta pikkuhiljaa. Ja huomasi, että Rautakorpi oli silleen, fuck it, sekoitti koko pakaa. Ja lopulta Palmu vajosi sitten Vilttiin saakka 13 hyökkääjäksi. No aika moni siinä pelin lopussa varsinkin, mutta ensimmäisen Sten joukossa, varmaankin ihan ensimmäisenä Palmu Vilttiin 13 hyökkääjän tontille siitä. Eli aika nopeasti vajosi ykkösketjusta ihan sinne saakka. Ja oliko sitten ihan väärä skauttaus joukkueeseen, jossa ei ollut niin paljon ollut mukana aikaisemmin. Pisteet oli tullut, mutta maajoukkueesta näytöt aivan niin puuttuivat. Ja peli parani sen verran, että 28 minuutilla Juusala oikein on silleen, että on vain ajan kysymys, koska he lähtää. Peli on jo puolivälissä ja kuka voisi ratkaista? Missä ne on? Ei niitä ratkaisijoita vaan löydy. Siellä on Tanska vastassa ja ei löydy ketään, joka pystyisi tekemään maalia. Ja sitten mä aloin päivittelemään sinne, että parhaat 97 ja 98 on joko poissa tai kotona. Ja parhaat 99 on vielä liian nuoria. Et ei tuu kesää. 28.30 ajassa veto suoraan aloituksesta, mutta ei mihinkään. Fiilis nousee. Pelitauolla aletaan soittaa oikeastaan Star Wars -musiikkia siellä. Ja siinä on kaikki hyvin. Tanska ei ole hyökännyt kertaakaan viimeisiin minuuttien aikana ja... Sitten saa yhden hyökkäykseen Välimäki. Tilanteesta tuli sitten Välimäen ensimmäinen jäähy kyseisessä ottelussa. Tuli melkoinen kummallinen tilanne siinä periaatteessa, mutta mulla meni minuutit 30-33 niin kuin ihan ohi siinä, koska mä sain just sillä välillä tietää, että tämä... Se oli oikeasti niin kuin ihan kummallista siinä, että pari minuuttia aikaisemmin oli soitettu Star Wars-musiikkia siellä taustalla, ja sitten sain tietää, että Carrie Fisher oli kuollut. Siinä meni ne 3 minuuttia silleen... Joo. Rip. Ja mä palasin siinä just sen 33 minuutin kohdalla ja Suomi sai YV:n siinä. Ja tässä vaiheessa, tän YV:n aikana, siinä tuli paljon vetoja jo. Se näytti semmoiselta, että ne haluaisi vaan tehdä se maali, mut kun ei ne vaan pysty siihen. Siinä tuli vetoja, ohjauksia, mut kun ei se vaan mene. 35 minuuttia pelattu. Ja sitten se realisoitu. Se peli alkoi muuttumaan. Se ei ollut enää lätkää. Tuli kauhuelokuva. Mä ehdin toteamaan tän. Ehdin toteamaan tän ja 3 sekuntia myöhemmin se on 3-0. Tulee ihan kuin varkain kiekoriista. Pikkunen syöttä maali ja teet... Menikö se maahan? Sitten se tanskalainen häkkipää siinä tilanteessa vaan nyökyttelee silleen, että... Ei helvetti, me ollaan oltu ihan mankelissa. Mut johdetaan 3-0. Ne ei varmaan uskonut itekään, että mitä oli tapahtumassa. Sitten melkein seuraavasta vaiheesta jäähy. Ja Rautakorpi huutaa jotain siellä. Se oli Välimäki. Taas ihmiset. Ja Tanskan hyvät paikat jatkuu sillä YV:llä. Se oli melkein 4-0. 38 minuuttia melkein pelattu. Ja Suomi alkaa jo vähän hiiltymään siellä. Kyllä itekin olisin alkanut. Ja sit tuomarit viheltää. Se oli selkeä, korkea ja siitä YV. Se oli taisi olla 1.50 jäljellä erää. Ja siinä on vaan silleen selostajakin myös. Kuten minäkin. Pakko tehdä se maali. Mut hei. Ei se vaan mene. Ei vaan mene. Siellä on ruotsalainen ohjaamassa. Sitten tulee 40 minuuttia tauluun. Mä oon ihan luovuttamaisillaan. Mä menen tekemään eväitä. Mä tulin takas siihen Heiskasen jutun alkuun. Sitten meni haastattelemaan Markus Ruusua ja Porttila aloittaa silleen. Niin, sä oot nyt 3. maalivahti tällä hetkellä. Ja Rautakorpi alkoi pistää 3. erässä ketjuja sillä viisiin nopealla tahdilla sekaisin, että se on varmaan aloittava maalivahti jo seuraavassa pelissä. Katotaanko vaikka. No mut hei, Kaarlehto kuitenkin niin paremmin pelas kuin Vehviläinen. Hei. 1 maali vaan 4 vedolla. Se oli parempi. Vedot 22-7 ja 0-3 taululla. Ja 3. erä alkaa. No, hinkkaaminen jatkuu. Kuitenkin niin tanskalainen rikkoo aika nopeasti. YV taas korkeita mailaa ja ruotsalainen repii siellä huuta, kun se on menossa näyttämässä tuomarille, että vuoro nyt vähän, mutta ei kakkonen. Se ei vaan mee. Se ei vaan mee sinne maaliin. 43 minuutilla Suomi vetää sitten tolppaa.
Ja siinä vaiheessa tuli semmoinen fiilis, että siis se ei vaan... Ei ole mitään tehtävissä, se ei vaan mee. Ja hinkkaaminen jatkuu, sillä sekoitetaan ketjuja. Ei se vaan mee. Ei se vaan mene. Ei se vaan mene ja sitten se menee. Urva vaaka nainen, en oo Tanskapelissä varmaan maalia tuulettanut noin paljon. Ja totta kai se on pakki, joka tekee sen maali. Että Suomen joukkuessa ei nähtävästi ketkään muut osaa snaipata. Se on sen pakin snaipattava ihan sieltä melkein siniviivalta asti. Urho on ainoa, joka osaa snaipata. Ja se snaippaa. Ja yhtäkkiä usko alkaa nousemaan. Suomi on kohta johdossa. Suomi on kohta voittamassa kultaa. Sitten Björkqvist. Siinä vaiheessa Juusellakin alkaa jo turhautumaan. Siinä vasta sinne tuli automaattiset siniristilasit silmille ja alkaa tulee oikein erimielisyyksiä Tuulolan kanssa siitä jäähystä, että se ei kyllä, ei, tämä kyllä pitäisi olla jäähy. Se oli ihan sama. Paljon helpommistakin on annettu. En ala kommentoimaan noita. No, se AV kestettiin sinne. Siinä tuli kuitti jäähy. Suomi pääsi taas ylivoimalle. Niitä pommeja vaan tuli, mutta ei se vaan mene. Ei se vaan mene. Kiekko vaan on ihan flipperissä siellä, kun kuka tahansa, ketä se vetää siellä, niin se pomppii siihen ekaan äijää. Se pomppii ohi maaliin. 53 minuuttia pelattu, usko alkaa hiipumaan. Siis Juolevi koittaa jo kosaria vedellä siellä. Toivottavasti se ei ollut se syy, miksi se oli sitten loppupelissä penkillä vikalla minuutilla. Siis tehty yksi maali tänään ja sen on tehnyt pakki, kun ei hyökkäjät näitä osaavan mitään siellä. Niin kaipa sitä, että joku on noustava. 54 minuutilla Tanska saa 3-2. Ja taas niitten Patrick Laineet vaan snaippaa sieltä ylärimaa. Herra jumala, eihän sitä nyt tarvii paljon edes vedellä, jos sulla on tommosia laukoja joukkueessa. Tanskan päävalmentaja Eller on taas siellä vaihtopenkillä. Pystyy se huulit lukemaan, mitä se sanoo niille pelaajille. Se on tälleen siellä. Trappi, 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 trappi. Aha, trappi, trappi, trappi. Trappi, trappi, trappi. Vitonen jäljellä. Ja mä katon siinä pelissä, että ei Suomi nyt mitään kunnon paikkoja nyt ees saa tässä. Pienessä kaukalossa nyt pitäisi tulla koko ajan. Ei niitä nyt niin paljon kuitenkaan oo tullut. Mut sit se vaan tulee kun tyhjästä Kasper Björkqvist. 3-2. Se oli laatutuuletus oikeesti. Se oli ihailtavaa tuulettamista siinä niinku Tanska-pelissä 3-2 kavennus, 4-30 jäljellä. Ottakaa nyt mallia tosta. 4 minuuttia jäljellä ja mulla alkaa olla semmonen hampaa tirvessä ilme siellä. 2 minuuttia jäljellä. Mä katon siellä vaan, että Kaarista, tuu pois sieltä! 1-12 aikalisä. Vika minuutti. Nothing. Ja sit se loppu. Ei voi olla totta. Suomen parhaana palkittiin Vili Saarijärvi. Vili Saarijärvi. Ei voi! Ja sitten luonnollisesti, kun Tanskan maalivahti tulee hakemaan palkintoja, niin koko halli huutaa. Ja sitten katsoo taas niitä tanskalaisten ilmeitä siinä rivissä, ennen kansallislaulua. Se on vaan silleen tämmönen hymy siellä. Semmoinen hullu hymy ilmeellä silleen, että oltiin ihan mankelissa. Silti voitettiin. Ehkä siinä vielä kaikki. Ne menee TSN-lähetyksessä vielä sinne Tanskan pukukoppiin. Ja se näyttää semmosilta, että ne olisi just voittanut kultaa. Siis oikeastaan jopa toivoisin tässä semmoista, että nähtäis jotain uutta nyt. Kun tää on nyt semmoista peliä ollut tässä alkuturnaus, että ollaan totuttu menestymään. Ja se olisi kiva nähdä oikeasti kerrankin, että miten täällä reagoitais, miten johto... Jos semmoiseksi sitä voisi kutsua jossain jääkiekkoliitossa tai minä tiedän jossain muualla. Sosiaalinen media käy vallan hyvin. Miten reagoitaisi tämmöiseen, että Suomi häviäisi vaikka kaikki pelit ja putoisi ykkösdivisioonaan? Mä haluaisin oikeasti nähdä sen tässä vaiheessa. Ei me aina hävitä, mutta silloin kun hävitään, niin hävittäisi sentään kunnolla. Sitten jos miettii 2015 vuotta, niin silloinkin Suomi pärjäsi ihan puoliväliin saakka. Peli lähti silloin vähän paremmin kulkee Ruotsia vastaan, mutta sitä ennen oli se Slovakia-matsi, mikä oli itse asiassa aika samanlainen tähän suhteessa. Tässä matsissa Suomi taisi vetää 2 kertaa tolppaa, siinä matsissa Puljujärvi yksin veti 3 kertaa tolppaa. Ja sitten tuli se Rautakorven haastattelu. Ja se kerran siinä puras huulta. Näin. Muita inhimillisiä eleitä tuohon tilanteeseen sopien ei havaittavissa. Vaan tässä turnauksen jatkossa sitten selitellä vaikka mitä, mutta... Kyllä kaiken kaikkiaan niin voi sanoa, että nämä bileet on ohi. Nähdään ensi vuonna. Tulee semmoinen rinnastus mieleen. Muistatteko se 99, kun Buffalo juhli ikään kuin Stanley Cup-mestaruutta? Lindy Ruff on siellä lavalla silleen, two words.
Niin mitä jos mä olisin tälleen, että three words, ice tilt is real. Tossa pelissä se ainakin oli. No, mutta siis, jos mietitään seuraava peli, mikä siis on Ruotsia vastaan, niin kyllä Suomi tulee parantaa ja paljon, mutta se ei tule riittää. Tää on mun ennustus. Suomi pääsi nyt ekaa kertaa lähteä alta vastaajana siihen matsiin, niin sillä jo paranee se koko skenaario huomattavasti niinku ihan mentaalipuoleltakin. Mutta kiitos Ylelle kuitenkin siihen, että miten he lopettivat sen lähetyksen, että tommosen farssin jälkeen niin saivat mut mieleen vähän hekottelemaan siinä, kun Salminen oli silleen, että hyvää huomenta sitten. Muuten niin se olisi kyllä siinä. Ei mitään, eteenpäin. Kello 4:44. Joo, se on valomerkki. Olisin halunnut roketa enemmän, mutta oli semmonen sisäinen lukko tuolla, mikä tiesi, että ei siinä nyt vaan oikein pysty tässä tilanteessa. Varmaan meni viesti perille muutenkin. Joo, se oli siinä. Loppas. Aikana pakkopeli pyörimään ja kiirehän siinä tulee 10 sekuntia aikaa viivaan, haetaan laukauspaikkaa, Pehmeläinen ja voi että sieltä tulee ripari ja kiekko häkkiin, William Boyceen vie ylivoimalla Tanskan 1-0 johtoon. Tanska kiekkoon ja 3-2 avautumassa nyt vastustajalle, laukaus on kova ja voi, sinnehän se menee alakulmaan, Tanska johtaa 2-0. Tanskalla tässä ottelun toisessa erässä ja Tanska johtaa 3-0, ei näitä! Ja 3-0. Väyrynen sinne laitaa menee. Jesper Mattila toiselle puolelle laukaus. Ja Vaakkanen ampuu! Ja Vaakkanen ampuu kavennuksen. Se tulee kyllä Kreivin aikaan. Ja kiekon hengissä edelleen hyökkäysalueella. Siinä on Björkvistin paikka. Björkvist ampuu! Ja Björkvist ampuu kavennuksen. Sieltä se tulee. 4,5 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja maalin onnistuu tekemään Kasper Björkvist.